lapsena, niin se oli ihan hyvää aikaa. Että paljon oli aina kavereita ja paljon oli harrasteita ja aina oli tosiaan tämä päällimmäisenä, että ketään ei jätetä. Määrätietoisuus tietysti on sellainen, että se auttaa näissä vaikeiden asioiden eteenpäin viemisessä. Se on varmaan aika vahva tekijä. Toisaalta se, että pystyy kuuntelemaan, mitä ongelmien taustalla on, mitä yksittäisen ihmisten ongelmien taustalla on ja ihmisten kerrontaa pystyy kuuntelemaan. Kuuntelee myös, eikä niin, että minä olen vaan itse aina oikein. Ja Juholla on kyllä tämmöisiä kykyjä ja nehän paranee päivä päivältä. Minkälaista AY-väkeä tarvitaan lainlaadintaa Arkadianmäelle? Sellaista ammattiyhdistysväkeä, jolla on laaja-alaiset osaamiset suomalaisesta työelämästä, tietävät mitä AY-liikkeen arkipäivä on, minkä takia AY-liike suorittaa sellaista edunvalvontaa kuin tekee ja minkä takia AY-liike vaatii eri asioihin aika ajoin uusia lainsäädäntömuutoksia, jotta myös työntekijän edut tulee turvatuksi. Tunnen Juhon oman työtehtävän osalta ja tiedän hänet vahvaksi neuvottelijaksi, hyväksi edunvalvonnaksi AY-liikkeessä ja olen vakuuttunut siitä, että Juho on yksi erittäin hyvä ehdokas Vasemmistoliiton ammattiyhdistysväestä edustamaan palkansaajia myös eduskunnassa. Nyt hän on pyrkimässä sitten edelleen hyvin merkittäviin luottamustehtäviin, kuten eduskuntaa, johon kaivataan hyvin paljon AY-liikkeen edustajia, koska niitä on liian vähän siellä ollut pitkään jo. Ja toivon, että me saamme asiantuntemusta ja AY-liikkeen edustajia sinne entistä enempi ja Juho on yksi varteenotettava ehdokas heistä. Mulla on se kuva Juhon tuntien, että hän niin kuin tietää ne tarpeet tuolla työelämän kentällä.